Moi, mä oon Tuomas Vierellä Ravintola Olosta. Tehnyt teille menuun tähän kylmään helmikuiseen aikaan. Eli menu perustuu kolmeen huippuraaka-aineeseen, kampasimukkaan, ankkaan ja suklaaseen. Alkuruokana tosiaankin paistettu kampasimukkaa, kastaniaa ja ruskistettua voita. Pääruokana menussa on sitten vaadettu ankkaa, sitruuna, timjamia ja fenkkolia ja jälkiruokana on sitten tommonen aika tuhti suklaakakku. Pääpointit on oikeastaan nimenomaan noin kypsyysasteet, että kun puhutaan kampasimukasta huippuraaka-aine, mistä ei tarvitse oikeastaan muuta kuin lämpö mennä läpi, niin se riittää. Ankassa tärkeimmät on nimenomaan hyvä kypsyys, lämpötila ja sitten se ankan nahaoma rapeus. Ja suklaakakussa kaikista tärkeintä oikeastaan on sitten toi kärsivällisyys ja lämpötila. Ei muuta kuin tsemppiä tekemiseen.